Mun nimi on Anna-Mari Brandao. Tervetuloa Sanaa naisilta -ohjelman pariin. Jaan tänään perheen merkityksestä Jumalan suunnitelmassa. Mä uskon, että Jumala on tarkoittanut sen niin, että hänen liikehdintänsä ja herätys lähtee meidän perheiden keskeltä. Mitä perhe tarkoittaa just sinulle? Se voi olla meille erilaisia asioita. Se on ehkä lähipiiri, sukulaiset. Se saattaa olla puoliso, saattaa olla lapset. Se voit nyt siinä omassa kontekstissasi miettiä, mitä Jumala haluaisi tehdä tässä ajassa. Jeesus antoi meille suurimman elämän käskyn, kaikista maailman ohjeista ja elämän ohjeista suurimman. Ja se oli, että rakasta Jumala yli kaiken ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Tämä perhe on lahja Jumalalta, jonka keskellä myös saadaan harjoitella elämään tuota käskyä todeksi. Ja on itse asiassa mun mielestä tervettä muistaa se, että kukin meistä tulee antamaan tilin Jumalalle meidän elämästä yhtenä päivänä. On hyvä muistaa se, että tulee päivä, jolloin me tuun Jumalan eteen ikään kuin tuomaan minun elämäni tilikirjat ja tuun näyttämään hänelle, mitä tein sillä rakkaudella, mitä hän on mulle antanut. Ja nimenomaan uskon, että tavalla tai toisella ymmärrän sen Raamatun ilmoituksesta, että Jeesus tulee kysymään meiltä sen, että opitko rakastamaan? Mitä teit sillä rakkaudella, mitä annoin sinulle? Ja perhe on tässä kuviossa äärettömän tärkeä. Billy Graham, jota monet arvostaa ympäri maailmaa, hän on nähnyt satojen miljoonien ihmisten tuleva uskoon. Ja Jumala on käyttänyt hänen koko elämänsä valtavalla tavalla. Hän oma elämä kerrassaan sanoi jotain, mikä jäi mun mieleen hyvin vahvasti. Hän sanoi, että jos hän voisi tehdä jotakin toisin noista vuosista, kun hän näki miljoonien pelastuvan, niin hän ei jättäisi perhettään niin paljon yksin ja hän panostaisi heihin enemmän. Ja mun mielestä siinä on neuvo meille kaikille katsoa sen kaiken tärkeän keskellä myös siihen, mikä on oleellisinta. Perheen keskellä saatetaan kokea elämämme kaikkein kivuliaimmat kokemukset. Samanaikaisesti perhe on yksikkö, jonka keskellä niissä yhteyksissä, kun ne eheytyvät ja kun ne toimivat, siellä on mahdollista kokea kaikkein taivasta lähellä olevia tunteita. Kaikkein ikään kuin suurimpia taivaskokemuksia yhteydestä ja rakkaudesta voidaan kokea tuolla perheen keskellä. Ja meidän on ihan hyvä miettiä, että miten meidän usko näkyy siellä meidän perheen arjessa. Näkeekö mun läheiset musta sen, kuka mä oon Kristuksessa? Miten mä elän hänen kanssaan? Joskus käy niin, että me annetaan kaikille muille paras meistä ja sitten meidän perheelle me tuodaan ne viimeiset rippeet, mitä meistä jäi jäljelle. Mutta mä uskon, että Jumala haluaisi sen olevan toisinpäin. Meidän perhe saa meistä parhaat ja sitten siitä ylitsevuotava osuus tulee muille ihmisille. Ja jos nyt nämä sanat tavoittaa sut tilanteessa, missä sulla on paljon kipua siitä sun perhetilanteesta, niin mä haluan kertoa sulle toivon sanoja, että koskaan ei ole liian myöhäistä. Sä voit tänään rakastaa jotakuta, sä voit tänään nähdä, että Jeesus voi muuttaa tilanteita. Älä luovuta, sä voit tänään löytää keinon kertoa jollekin läheiselle, mitä Jumala näkee heissä. Eräs kristitty terapeutti jakoi mulle siitä, miten merkittävää on se, että jokainen lapsi saisi kokea kiintymyssuhteen. Että kehittyisi jokaiselle pienelle ihmiselle tämmöinen kiintymyssuhde, mikä on turvallinen. Ja siihen itse asiassa perustuu kaikki muu meidän elämässä. Ja se pääasiassa tapahtuu tämmöisen läsnäolemisen ja katseen kautta, rakkauden kautta. Ja mietin sitä, miten valtava vaara meillä on siinä, että meillä on ne kännykät ja meillä on ne ruudut ja kaikki se, mikä vie meidän huomiota, itsekin käytän somea kyllä, mutta jos se varastaa mun lapsilta mun katsekontaktin, jos mun rakkaimmat eivät enää näe mun silmiäni, niin silloin jotain on mennyt väärään suuntaan. Meidän tarvii panostaa näihin sydämen tason yhteyksiin, sillä jokaisen ihmisen syvin tarve on tulla nähdyksi, tulla kuulluksi, tulla kohdatuksi.
Jeesus puhuu yhden vertauksen, mikä mun mielestä liittyy tähän teemaan. Hän kertoi taivaan kuningaskunnan matematiikasta vertauksessa Luukas 15 jakeesta 4 eteenpäin. Tämä osoittaa sen, miten hänen kuningaskuntansa, hänen valtakuntansa toimii niin toisella logiikalla kuin usein, miten me ihmiset ajatellaan. Jos jollakin teistä on 100 lammasta ja hän kadottaa niistä yhden, eikö hän jätä niitä 99 erämaahan ja lähde etsimään kadonnutta, kunnes löytää sen? Kun hän löytää lampaan, hän nostaa sen iloiten harteilleen ja kotiin tultuaan hän kutsuu ystävänsä ja naapurinsa ja sanoo heille, iloitkaa kanssani, sillä minä löysin lampaan, joka oli kadonnut. Minä sanon teille, samoin on taivaassa suurempi ilo yhdestä syntisestä, joka kääntyy, kuin 99 vanhurskaasta, jotka eivät parannusta tarvitse. Jumalan kuningaskunta, käytän sanaa kuningaskunta siksi, että tuo alkuperäinen sana puhuu kuninkaan hallintavallasta. Basileia on tämä kuningaskunta, Suomessa käytetään valtakuntasanaa ja basileus on kuningas, joten kuninkaiden kuninkaan hallintavallan alueesta on kyse. Se kenttä, missä Jeesus hallitsee, niin se toimii niin ylösalaisin verrattuna monella tapaa tähän maailmaan. Hänen kuningaskunnassaan pieni on suurta. Yksi on tärkeä. Unohdettuja rakastetaan, hylätyt etsitään. Suurin johtaja on se, joka palvelee toisia. Ylennys tarkoittaa sitä, että mennään vaan itse alemmas, nostetaan toisia. Ja tästä vertauksesta käy ilmi se, että Jeesuksen sydän on jättää 99 ja etsiä se yksi. Se ei kuulosta kovin järkevältä. Niin usein me ajatellaan ehkä seurakunnissakin, että olisi järkevää keskittyä siihen enemmistöön. Ei ole järkevää ajan tai resurssien käyttöä keskittyä siihen yhteen. Mutta Jumalalle ei riitä 99, hän haluaa vielä sen yhden. Ja jos hänelle ei riitä 99, ei meillekään tulisi riittää. Ja helposti me luetaan tuo kohta niin, että se liittyy ihmisiin tuolla ulkopuolella. Ihmisiä, jotka ei ole meidän perheissä, mutta mä haluaisin tuoda tämän nyt ihan lähelle sitä meidän perheyksikköä. Kuka on siellä sun perheessä se yksi, jonka tarvii tulla löydetyksi? Kuka on se yksi, jonka Pyhä Henki just nyt nostaa sun sydämelle? Jonka kanssa sun tulisi viettää aikaa, jolle sun tulisi kommunikoida se, mitä isä ajattelee hänestä. Joskus meidän perheiden keskellä on kadonneita hyvin useinkin, jotka tarvitsee tulla nähdyksi ja kuulluksi. Eli Jumala haluaisi, että perheen kanssa ja kautta me saataisiin tavoittaa maailma. No miten me voitaisiin perheenä elää sillä tavalla, että se Jumalan suunnitelma toteutuisi? Niin yksi juttu on se, että on hyvä muistaa, että Jumalalla ei ole ainoastaan suunnitelmaa yksilöille. Hänellä on myös suunnitelma kokonaisille perhekunnille. En tiedä, oletko miettinyt oman perhekuntasi kohdalla sitä, että mikä on Jumalan suunnitelma meille? Usein ajatellaan vain sitä omaa kutsua, mutta ihan jo tuolta Raamatun lehdiltä käy ilmi, miten Jumala toimi Israelin heimojen kohdalla. Jokainen heimo kantoi jotakin erityistä Jumalan luonteesta, jotakin erityistä tehtävää. Ja näin on myös meidän perheyksikköjen ja sukukuntien kohdalla, mitä meidän sukumme kantaa, mitä meidän perheellämme on Jumalalta tehtävänä. Kysele sitä isältä ja ala miettiä niitä vahvuuksia ja kutsumuksen kenttiä, mitä alat tunnistaa sieltä sun perheesi keskeltä. Eli Jumala haluaisi ihan käytännössäkin, että meidän elämä olisi tätä yhteyden elämää ja että perhe olisi oikeanlainen prioriteetti meidän elämässä. Joskus on seurakunnissa jopa opetettu niin, että tärkeysjärjestys on tämä Jumala ensin, seurakunta seuraavaksi vasta sitten perhe. Mutta mä en näe sitä Raamatun kokonaisilmoituksesta. Päinvastoin mä näen ajatuksen siitä, että Jumala haluaa, että meidän ensimmäinen perhe, ensin tulee Jumala, sen jälkeen ensimmäinen seurakunta onkin tuo meidän läheinen perheemme ja sitten tulee se muu seurakunta. Eli ne ihmiset, jotka Jumala on antanut meidän lähelle, he on meidän ensisijainen prioriteettimme elämässä. Yksi asia, mitä voidaan yhdessä tehdä, on yhteinen rukous.
me voidaan ottaa aikaa yhteiseen rukoukseen ja varsinkin pienten lasten kohdalla lämpimästi suosittelen vanhempia joka ilta ottaa sen pienen hetken kunkin lapsen kanssa ja rukoilee heidän kanssaan. Ja mä haastan sulta tekemään niin, että kerro sun lapselle siitä, että hänkin voi kuulla Jumalan ääntä ja anna sun lapsen kertoa, mitä hänelle tulee mieleen noissa rukoushetkissä, sillä lapset kykenee todella hienosti ottaa vastaan Jumalan puhetta, vaikka tuommoisen iltarukouksen keskellä. Ja toinen juttu, mikä on tärkeä tiedostaa, on, että yhteinen ruokailu on ihan valtavan merkittävä osa perheen elämää. Itse asiassa, jos katsotaan sitä juutalaista kulttuuria, jonka keskelle Jeesus syntyi ja se tapa, elämäntapa, mitä hän edustaa, niin siinä näkyy, että kerran viikossa tullaan perhekunnan kanssa yhteen ruokailemaan, istutaan pöydän ääreen syömään yhdessä, jaetaan sydämiä ja kiitetään Jumalaa siitä, mitä on tapahtunut ja tullaan ainakin kerran viikossa yhteen. Ja siinä on mun mielestä semmoinen oikean suuntainen ajatus meille kaikille, vaikka ei juutalaisia oltaiskaan, niin me voidaan ymmärtää se, että Jumala haluaa tuoda meidän perheet yhteen. Ja on jopa semmoisia tutkimuksia, että jos perhe kerrankin viikossa tulee yhteen syömään, niin riski siihen, että lapset ajautuisi huumeiden käyttäjiksi, ihan tilastollisesti tipahtaa aivan valtavasti alaspäin. Eli näin yksinkertaisilla asioilla voidaan rakentaa tuota sydänten yhteyttä. Ja toki tosi tärkeänä tässä on seurakuntayhteys. Et millä tavalla voitaisiin perheenä olla mukana seurakunnassa? Miten voisin sisällyttää lapsiani tai läheisiäni tuohon seurakunnan toimintaan? Miten perheenä voitaisiin rakentaa, olla yhdessä rakentamassa Jumalan seurakuntaa? Siinä on jotakin hänen sydämensä mukaista. Joten rohkaisen sinulta miettimään nyt sun elämän ihmissuhteita, niitä lähimpiä. Miettimään sitä, kehen sun tulisi nyt panostaa. Mikä ihmissuhde tarvisi nyt hieman aikaa? Kehen sun tulisi olla yhteyksissä? Ja jos vaikka jotain käytännössä voisit tehdä ihan heti, niin jos sulla on läheisiä siinä ympärillä, niin käy ja halaa heitä. Ja kerro heille, miten rakkaita he on. Äiti Teresa muistaakseni sanoi sen näin, että jos haluat mennä ja muuttaa maailmaa, niin rakasta perhettäsi. Niin tehdään se, rakastetaan meidän läheisiä ja nähdään, miten sitä kautta Jumalan liikehdintä Suomessa ja kauempana saa tulla näkyviin. Isä, kiitos jokaisesta katsojasta. Kiitän siitä, mikä on sun suunnitelma perheille. Isä, tiedät myös sen, millaista kipua ollaan koettu perheiden keskellä. Mutta Herra, se ei ole liian suurta sulle. Sä ratkaisit kaikki ihmiskunnan ongelmat ristillä. Sä pystyt ratkaisemaan myös meidän perheidemme haasteet. Ja nyt julistetaan jokaisen perheen ylle, Herra, sun shalom rauhaasi, hyvinvointia, harmoniaa ihmissuhteisiin, terveyttä. Isä, pyydetään, että sä saat astella meidän perheiden keskellä ja rakentaa sitä aitoa sydänten yhteyttä, mihin sä oot meidät tarkoittanut ja mihin sä oot meidät luonut. Kiitos, Herra, mitä teet tässä ajassa. Aamen. Thank you.